Joo. Miten menee? Onko ystävänpäivä vietetty mitenkään? Mä vastaan aikana. Kiitos, hyvin menee. Siis, mä tulin, siis minkä takia tämä glam, mä tulin siis 5 jälkeen TV-haastattelusta ja mä lähden ihan kohta tanssitreeneihin. Niin tässähän tämä päivä. Oletko aloittanut tanssia vaikka? Mitä tää? Aloititko tanssia vai? Mä aloitin tanssia viime viikolla. Oikeesti? Siis ihan sille niin kuin harrastuksena vai jotain prokkista varten? No kato, mä ajattelin tietysti, että ihmisellä täytyy olla vähän tietysti, töiden lisäksi jotain harrastuksia. No täytyy kyllä. Ja me ollaan oltu Jeren kanssa tänään, eli Käärien kanssa, radiokierroksella. Eli meidän ystävänpäivä meni niin kuin keskenämme. Onneksi me ollaan nyt vähän saatu happea toisistanne tänä iltana kuitenkin tässä. En ole toipunut vielä siitä kierroksesta. Saatu happea vähän, mutta ei liikaa. Liikaa. Ja hei, onnea tuosta ainakin näin jostain somesta, että sä juonnat Emman gaalaa. No joo, kiitos. Siis ihan superjännittävää oikeesti. Eikö? Ihan superjännittävää. Siis ihan varmasti on tosi jännittävää, niin silleen, niin kuin tavallaan uusi alue. Se on mielenkiintoinen homma. Sä oot varmasti hyvä. Katsotaan. Mä oon vaan silleen, että kiitos Emma Gaalalle, IFFille ja tuotantoyhtiölle luottamuksesta. Että mä teen parhaani, niin mä en halua pilaa sitä gaalaa. Et sä pilaa. Siis se on just, mä oon ihan varma, että se menee tosi hyvin. Ja annat Käärijälle vaan ne kaikki palkinnot. No, näinhän se tulee menee. Jere, sä voit hoitaa, mä annan sen mikin sulle tälleen. No niin, Jere jatkaa tässä. Niin, okei. Okei, ota sä sitten ne palkinnot, niin mä voin juontaa sen koko paskaa sitten. Mä voin pitää niitä. Mä harjoittelin jo viime vuonna noilla 4 kilon painoilla, mitkä on tossa noin. Niin, onko se kilo, kun se painaa se yksi? Tää alkaa laittaa varmaan vähän noita tukirankoja tohon meikäläisen hyllylle nyt. No katsotaan laittaa, ne painaa siis 4 kiloa per 4 kiloa per sellainen yksi vai? Kyllä. Oikeesti. Siis ne on ihan saatana painavia. No, juu. Kato, mä en ole ikinä semmoista kädessä pitänyt, niin en tiedä. Koska vielä tulee se päivä, kun tulet pitämään useammankin. No. Mun tavoite on saada 4, koska mulla on semmoinen pöytälevy, niin mä saan ne pöytälevyt sen päälle, sit tulee vähän niin kuin pöytä. Joo. Mitä jos sä saatkin vaan 3? Kissakaappaus. Sit se pitää olla pyöreä pöytä. Mä leikkaan sen semmoiseen muotoon. Haluatteko nähdä, miten ammattikitaristit nukkuu? Saanko me kääntyä kameraa tässä? Totta kai me halutaan. No halutaan, tietenkin. Tossa patjalla. Siis Jukka nukkuu tossa, kitaristi. Siis Jukka on vampyyri. Siis miksi mä en näe mitään Jukkaa, mä näin vaan sängyn. No ei, mä heitin sen ulos täältä. Joo. Ei enää Jukka. Jukka itse asiassa oli mun mielestä tässä yhdessä vaiheessa täällä. Okei. Mut se lähti. Minä Jukka meni? Veikka, Jukka vaan nyt lähti. Jukka vastaa, jos sä oot täällä, ei se varmaan. Jukka sai niinku tarpeekseen tästä artistista. Ei se jaksa meidän juttuja katsoa enää. Kato, tossa se on, tuu Jere töihin. No niin. Teippa Jukka. Niin, Tuukkila, niin tilasin just pizzaa. Niin tekään, että olisit tarpeeksi saanut olla nyt yhdessä tässä viimeiseen viikkoon tai viimeiseen vuoteen. No joo, ollaan kyllä saatu. Vähän mietin vieläkin, että miksi ja tämä vieläkin hilluu, mutta no ei se ole oikein muutkaan yöpaikkaa. No joo. Hei, miten teillä meni tänään radiokierros? Hyvin. Oli hauskaa ja kerrankin puhuttiin oikeasti tosi niin kuin syvällisiäkin asiaa, kun joskus se ehkä saattaa, jos on väsyneitä, niin vähän lähtee niin kuin lähtee lapasesta homma, mutta nyt oli hyvää keskustelua ja puhuttiin ruoskabiisin siitä tavallaan ehkä syvemmästä merkityksestä ja kaikkea. Jep. Syvimmästä, sisimmästä synnistä. Ihanaa. Jep. Joo, oli kivaa, mutta kiva oli myös poistua. Päivä, mutta kiva lähteä pois. Päiväunille. Päiväunet. Se jaksaa sen pari vetää silleen aika skarppiin, mutta sitten se jotenkin lähtee vähän ja itsekin vähän sitten yllättävän alkaa väsyttää. Toistaa itseään. Niin jo. Ja kun se on jotenkin aina just niin kuin, aina kun sitten silleen, että niin kuin nimenomaan kun sitten silleen skarppaa, niin kuin, ja teilläkin varmaan alkanut aika aikaisin tänä aamuna homma. Joo.
ainakin niillä, jotka meikataan. Erika heräsi vissiin 7 aikaa meikkaamaan ja minä heräsin sitten vasta 9 ja sitten otin taksia ja tulin. Niin. Siinä alkaa, että sä alkaa olla jo silleen, että laittanut kaikki energiat ja sä skarpannut siinä jo niin kuin aamu 7. Oikein siis hyi helvetti, siis aamu 7 ainakin. Siis mulla on vaan se niin kuin yöeläjä ihmisenä. Yep. Siis 7 oikeasti se on ihan saatanasta. Kyllä, siis on ihan... kyllä sitä aina jaksaa ryypätä sinne aamu 7, mutta sitä ei jaksa tehdä. Niin. Niin. Onko mitään lähipäivien esimerkkejä? No. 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 Hei, mulla tulee pizzat. Mä alan nyt syömään pizzaa. Niin. Kiitos kaikki ihmiset siellä ja te rakkaat ystävät. Ei muuta kuin hyvää ystävää. Hyvää ystävää. Kiitos. Ja oikeasti onnea Jere sulle Emma Gaalaa. Ja tota, kiitos. Niin kuin, näytän ja niille. Onnea sulle iskelmää hommiin. Kiitos. Onko muuten Essi-iskelmä Gaalassa? Mä en ole nyt tulossa sinne, kun meillä on vähän treeniä. No just näin, totta kai. Niin mä lähden nyt minun ystäväni. Mene. Nähdään. Love you. Bye. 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 Bye.